No niin, leijähiihto olisi mielessä, kurssille haluaisit ilmoittautua, mutta et ole ihan varma, että miten se tapahtuu ja mitä sitten sen jälkeen siitä seuraa. Käydään tässä videossa nopeasti läpi stepit kurssin varaukseen ja kuinka sitten homma siitä etenee. Pompataan siitä tänne mun koneen näytölle ja aletaan katsomaan. Eli tyypillinen paikkahan on tulla meidän lappis.fi-sivun leijähiihtokurssit. Sivun kautta, josta meillä löytyy kohta ilmoittaudu kurssille, katso paikkakunnat tai hinnat. Ja myöskin täältä löytyy kuinka voin ilmoittautua, linkki myös siellä. Kun klikkaatte linkistä, pääsette meidän varaussivustolle, jossa näkyy kurssin hinta ja mitä kurssi sisältää. Ensimmäisenä me ilmoittaudutaan leijähiihdon virtuaaliseen teoria-iltaan, joita järjestetään tiistaisin kello 6-8 joka viikko talvikaudella, loppuvuodesta vähän harvemmin ja sitten keväällä myös hieman harvennetaan tahtia, mutta keskellä talvea viikoittain. Ja mikäli et virtuaalikurssille millään pääse, pyritään järjestämään nauhoite, minkä kautta pystyy mennä, mutta suositellaan tosi vahvasti, että live-kurssille pääsisi, koska se on paikka, missä kouluttaja voi kysellä kysymyksiä teiltä, mutta voitte myös esittää kouluttajille kysymyksiä. Kun halutaan varata, painetaan varanappia, josta aukeaa päivämäärät, milloin näitä virtuaalikursseja on tarjolla, ja otetaan vaikka toinen päivä ensimmäistä. Sen jälkeen valitaan kurssipaikkakunta. Ja ajatellaan nyt, että oot osallistumassa Oulun kurssille, mutta käyt vaikka viikonloppuisin Tampereella tai Joensuussa, etkä oikein tiedä kummassa kurssin haluat käydä, niin se on ihan ok. Eli ei haittaa, jos valitset Oulun kurssipaikaksi ja sitten päädytkin käymään kurssia vaikka Jyväskylässä, mutta pyri valitsemaan tähän se todennäköisin kurssipaikka, jotta pystymme informoimaan sitten kouluttajia siitä. Eli otetaan Oulu ja sitten valitaan sieltä ja varaa. Näin. Nyt leijähiihdon peruskurssi on lisätty koriin ja tästä edespäin sitten mennään ihan normaali verkkokaupan tyylillä eteenpäin. Ja kurssinhan voi myös täällä järjestelmässä maksaa osalla virikeseteleistä. Tämän jälkeen, kun olet ilmoittautumisen saanut menemään läpi ja kurssin maksettua, niin sähköpostissa tipahtaa viesti tärkeää tietoa leijähiihtokurssista. Ensimmäisenä täällä on pääsy meidän nettipohjaiseen oppiympäristöön. Eli käytämme Kuruken alustaa, jossa meillä on oma oppiympäristö, jossa on kaikki leijähiihdon kurssiin liittyvä aineisto. Ja viestissä on linkki, jonka kautta pääset aineistoon käsiksi. Järjestelmä vaatii kirjautumisen, mutta sen jälkeen, kun klikkaat, saat kurssimateriaalin auki. Täältä löytyy osiot, mitä käydä läpi ennen virtuaalikurssia. Sitten itse virtuaalikurssin kertaus ja sitten asioita, joihin on hyvä perehtyä ennen sitten sitä käytännön kurssia. Ja nämä aineistothan on sulla käytössä sitten myöskin jälkeenpäin, että kurssin jälkeenkin, kun haluaa kerrata, niin tämä antaa sulle paikan varmistaa sitten, että kuinka ne narut nyt sitten laitettiin tai mitenköhän tämä toimi. Sitten viestistä löytyy myös linkki, kuinka pääset live-kurssille Zoomiin ja aika, milloin sitä sitten järjestetään. Sillä tavalla tapahtuu leijähiihtokurssin varaus ja ensimmäiset askeleet, eli ensin varataan. Sitten mennään tutustumaan nettipohjaiseen oppimateriaaliin. Tämän jälkeen tullaan livenä järjestettävälle Zoom-kurssille. Ja sitten Zoom-kurssin jälkeen sulle lähetetään tiedot, että kuinka sitten voit olla yhteydessä niihin sinun paikallisiin kouluttajiin, että pystyt varaamaan sitten sen käytännön osion tästä kurssista. Hei, mahtava kun jaksoit katsoa videon loppuun asti. Toivottavasti tästä oli hyötyä ja apua kurssin varausprosessissa ja siitä se lähtee sitten tie kohti itsenäistä leijähiihtäjää. Jees, toivottavasti nähdään teidät tunturissa, meren jäällä, järven jäällä ja mahdollisimman moni myös sitten kesällä tuolla leijasurffauksen parissa veden